Mun on pakko soittaa sille. Kyllä siinä jotain outoa eilen oli. Se ei hymyile mulle eikä mitään. Puhelu hylätty! Siis mikä sillä on mua vastaan nyt? Mun on pakko laittaa sille viesti. Mikä sulla on? Kerro. Ei kuulu sulle! Ala kertoa nyt, tai mä tulen hakemaan sut. Se soittaa. Noniin, mitä asiaa? Niin, ala kertoa, mikä sulla on mua vastaan nyt. Tai mä tulen hakemaan sut tänne. Joo, niin miksi sä et sanonut mulle eilen mitään, kun sä tulit tänne? Lähit vaan kesken kaiken pois, ettei jäänyt yöksi. Niin mikä sulla on? Sä sanot sen nyt tai mä tuun hakemaan sut. Vaikka näin myöhään. Ihan sama, mua ei kiinnosta. Joo, ala kertoa nyt. Mä sanoin ala kertoa. Sä et ole ennen ollut tommonen.